Lämmin tervehdys. Tiedätkö, mitä tapahtuu, jos kulkee valoa nopeammin? Silmissä pimenee. Ja tietysti sama tilanne tulee ikävä kyllä, jos sähkökatko tulee. Mutta seurakunnassa tietysti varautumissuunnitelma on olemassa ja nyt sen pohjalta on päivitetyn tilanteen mukaan ohjeistettu meidän työntekijät, miten voidaan turvallisesti toimia mahdollisuuksien mukaan myös sähkökatkojen aikana. Tietysti jos on oikeasti pimeää, niin kun tämä turvallisuus on ykkösprioriteetti, niin silloin tietysti ei toimintaa ole. Mutta niin kuin tämmöttiin esimerkiksi varhaiskasvatuksessa, tarkoittaa vaikka päiväkerhoja ja sitten iltapäiväkerhotoimintaa, niin mahdollisuuksien mukaan totta kai toiminta pyörii, niin kuin Tiina sanoi tuossa vastaavasti, miten kunnan puolella on. Ja ollaan tietysti varauduttu yhtä lailla, että on taskulamppuja, varavirtalähteet on käytössä ja niin edelleen. Mutta sitten on tietysti aina erikoiskysymyksiä, totta kai niin kuin kaikkialla yhteiskunnassa, jotka tulee ottaa huomioon. Seurakunnassa saattaa arvata, että kahvinkeittimet porisee, että pappikin saa kahvia juodakseen, niin kuin kaikkialla siis pitää muistaa, että jos se kahvinkeitin sattuu olemaan päällä juuri silloin, kun sähkökatko tulee, siis todennäköisesti etukäteen ilmoitettuna, mutta ettei tule mitään paloturvallisuusriskejä. Kun kirkkoherra nimi Tuhkanen, niin hän on erityisen tarkka siitä, että paloturvallisuus otetaan huomioon. Ja totta kai kaikkien meidän tulee ottaa se huomioon. Esimerkiksi ollaan ohjeistettu sillä lailla meidän työntekijämme, että kynttilöillä ei sitä valoa tuoda, vaan nimenomaan sitten ennalta hankituilla taskulampuilla. Ja niin kuin on mainittu, myös kännyköissä saadaan valoa. Ja sitten on tärkeää tietysti, että ne kännykät on latingissa ja löytyy varavirtalähteet, ettei sieltä ajan myötä ole hävinnyt virta. Mutta niin kuin se erittäin tärkeä pointti, joka kaikessa on se, että vaikka voi tuntua ankealta, kun näitä sähkökatkoja saattaa tulla, niin me muistetaan se, että aina on toivo ja yhdessä me mennään näiden hankalienkin aikojen läpi. Me tuetaan kaikki toisiamme, seurakunta tukee ja me saadaan luottaa siihen, että suomalainen pärjää aina. Tämä kansa on kulkenut todella vaikeiden aikojen läpi ja jos vertaa vaikka Ukrainaan, niin meidän ongelmat on todella pieniä siihen nähden. Mutta se on tärkeää, että rohkaistaan toisiamme, pidetään toisistamme huolta ja sitten mennään kohti kesää, mutta kyllä me niin kuin sähkökatkoistakin selvitään ja saadaan muistaa tosiaan se, että seurakunta siis mahdollisuuksien mukaan jatkaa toimintaansa normaalisti, sähkökatkot on lyhyitä, tietysti priorisoiden, mutta esimerkiksi jos on sovittu hautaan siunaaminen, niin me pyritään ilman muuta sitten siunauskappeleissa tai kirkoissa huolehtimaan siitä, että omaisten kanssa sovittuna aikana sitten voidaan esimerkiksi tämä hautaan siunaaminen toimittaa. Tietysti purut toimii sähköllä ja niin edelleen, mutta meidän ammattitosikanttorit sitten vaikka laulu äänellään hoitaa se, mitä uruista ei löydy. Eli sanoin alussa, että jos silmissä pimenee, mutta Jeesus sanoi, että hän on maailman valo, eli siinäkin meillä on toivoja. Ja sitten nämä kaikki käytännön toimet me kyllä hoidetaan, että olkaa huoletta, samassa rintamassa ollaan ja muistetaan se toivo.